Mä oon aika hurjan näköinen, kun mulla on vähän kuuma ja mä oon nyt ollut vähän reissun päällä, mä kävelen, mutta tapahtui niin hassu juttu, että mulla oli ihan pakko tehdä teille video, mutta mulla oli ihan pakko mainita tätä, mutta kun mä en voi enää kirjoitella mitään siinä, niin mun on pakko tehdä video. Mä ajattelin, mä halusin kävellä tonne, joelle. Mä halusin kävellä joelle päin ja sit mä lähdin vaan kävelemään. Ja sitten mä laitoin napit korville ja rupesin kuuntelemaan tosi hyvää, mistä mä ite tykkään, mulle itellä niin kuin sydämeen menee Jeesuksen ylistystä, Jeremy Riddle, vai mikä se on, mä en nyt oikein muista sen nimeä, mutta hänen yhtä albumia, mä tykkään siitä albumista hirveästi, se jotenkin niin koskettaa mua. Niin kuuntelin sitä ja lähdin vaan kävelemään ja siis tosiaankin kuuntelin sitä albumia. Ei siinä niinku päätä eikä häntää, että 1-2 alkaisi rupea soimaan joku toinen biisi. Ja mikä se biisi oli? Ensinnäkin se biisi alkaa niinku ihan älyttömällä niinku räminällä ja siis pauhulla ja kolinalla ja näin. Ja se biisin nimi on Lost. Kornin Lost. Oikein semmoista räminää ja ryminää. Ja siis tää on taas niinku kaikki isä. Tää on niin hienoa. Siis ihmiset, se puhuu kaikkialla. Se ei aina mene edes niinku päähän. Mä aluksi ymmärtänyt, mä ihmettelin, että mitä ihmettä, että muutenkin kun jos vaihtuu itsekseen biisi, niin sun täytyy niinku sormi osua vahingossa. Tai sitten on se kynä, millä niinku mä teen noita videoitakin, niin se helpottaa, kun sormella on vähän vaikea tekstiä laittaa. Niin ei mulla ollut taskussa edes sitä kynää eikä mitään, niin miten voi 1-2 joku biisi vaan vaihtua ja yleen ottaen, niin kun se on se albumi, mikä soi, niin eihän voi rupea edes soimaan mitään toista biisiä. Niin se oli, että herää! Just sen takia se niinku oli just, se biisi on Lost, sä oot eksynyt, sä oot eksyksissä. Niinku, sä oot eksynyt. Kylläpä se nyt söhisee siihen. Sä oot eksynyt. Mä menen väärään suuntaan. Ja sitten niinku, mikä valinta? Nimenomaan ei yhtään mitään niinku sillä biisillä, merkityksellä, sanotuksella tai millään, vaan biisin nimi. Ja just se, että kun se alkaa vielä silleen niinku kauhealla raminalla, että niinku heräät. Et mitä hittoa täällä tapahtuu, niin kun itse kuuntelet ja ylistät Jeesusta ja sitten alkaa joku kamala ramina 1-2. Niin joo, mä kävelin väärään suuntaan. Oh, thank you Jesus!